Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Samsungin kanssa. Puro valmis! Tällä setillä on lähtenyt mun aamut käyntiin viimeiset 2 vuotta. Mä tykkään laittaa veden kautta tommosen pore-tabletin, että tulee vähän kupliin. Ota vaan. Airi aina ottaa joka aamu vettä. Tolleen tosi äänekkäästi. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa mä ajattelin näyttää mun ihan normaalin arkipäivän. Idea tähän videoon tuli siitä, että viimeisen 1,5 vuoden aikana mä oon tehnyt kaiken näköisiä hulluja tempauksia. Ja ehkä teillekin on tullut semmoinen fiilis, että onks Ronin elämä joka päivä tommosta? Et joskus se nukkuu puumajassa ja joskus se selviää budjetilla Virossa ja pyöräileekö se joka päivä Lappiin? Niin, tässä videossa mä yritän näyttää teille mahdollisimman aidosti, että minkälaista se on. Mut nyt syödään. Vielä ennen seuraavaa aktiviteettia mä yleensä tykkään pitää pienen oman ajan. 9 kertaa 10 on katsottu Tube-videon, joka kestää 10 minuuttia. Kyllä mä joskus kirjaakin luen. Tää on mun arkirytmi, ei sun. Sen verran viileä, että pitää laittaa kyllä uppari tänään. Pukeutuminen on kyllä aina vaikeet. Miksei ihmiset voi vaan mennä alasti? Ennen oli kaikki paremmin. Tänään lähtee päiväkäyntiin punttisalilla. Eihän mä nyt totta kai joka arkipäivä käy puntilla, mutta kyllä mä 1-2 kertaa viikossa yritän käydä. Muuten tulee pelattua salibändiä ja putista Astonkin illassa, että urheilua tulee kyllä aika paljon viikkoa. Mitähän tästä oikein tulee? En nukkunut hirveen hyvin, jos ollaan rehellisiä. Punttisalilla treenaaminen pitää mun mielestä olla hauskaa, koska ei sinne muuten jaksa mennä. Siksi mä kuuntelen aina musiikkia ja noudatan hauskoja treeniohjelmia. Mulla on ollut nyt 2 viikkoa käytössä mun uusi puhelin Galaxy Z Fold 4 ja mä laitoin instaan, että onko te jotain kysymyksiä liittyen tähän puhelimeen. Yksi teistä kysyy, että mitä hyötyä siinä on, että tässä on 2 näyttöä. Tossa on yksi ja tossa on toinen. Tätä mä käytän aika paljon, että tosta pystyy vetämään vaan äppejä esiin, niin mä voin katsoa miten mä treenaan ja samaan aikaan laittaa sekuntikellon käyntiin. Ja jos mä vaikka haluan kirjoittaa ylös, että minkälaisia tuloksia mä tein, mä voin avata täältä muistiinpanot. Ei tarvitse puntilla koko ajan näpeä puhelinta, kun kaikki näkyy samaan aikaan. On paljon rennompaa mun mielestä mennä puntille, kun treeniohjelma kertoo mitä treenata ja milloin treeni päättyy. Puntin jälkeen mä käyn palkinnoksi kylmässä suihkussa ja saunassa. Sinne mä en ota teitä mukaan. Sorry. Ja punttireeni takana vähän oli semmonen pikainen, mutta on se parempi kuin ei mitään. Mä tykkään yleensä mennä reenamaan, jos mulla on samana päivänä jotain jännää. Jotenkin aivot lähtee vaan toimimaan niin paljon paremmin, kun on saanut vähän liikettä kehoon, niin tänään on kyllä jotain jännää tarjolla seuraavaksi. Ja kello näyttääkin sen verran, että alkaa tulla pikkasen kiire. Nopeen asunvaihdoksen jälkeen mä lähdin polkemaan kohti keskustaa. Ai että, on se mukava istua tutun satulan päällä ja aurinko paistaa. Eli tästä oikealle. Mä oon 5 minuuttia myöhässä. Voisi olla pahempikin. Helsingin keskustassa pääsee paljon paremmin liikkumaan pyörällä. Usein pääsee jopa nopeammin perille, pysäköiminen on ilmasta ja saa myös radista ilmaa. Ainoa minus on oikeastaan se, että aina joku täti valittaa, jos poistut hetkeksi pyörätieltä. Tänne ollaan menossa. Moi! Mun tehtävänä täällä on pitää 10 minuutin puhe englanniksi mun Tube-urasta ja kysymyksistä siihen liittyen. Moikka! No niin, siellä olikin Pinja. Yhtäkkiä vaan huutaa tuolta. Aika pinjamaista. En tiedä johtuiko se pyöräilystä vai jännityksestä, mutta pieni tuska ikin nousi pintaan, kun oli mun vuoro mennä puhumaan vieraalla kielellä yleisön eteen. Ladies and gentlemen, Ronnie Buck. Try to guess how many hours have people watched my videos during the last 365 days. 10 million, which is 1,141 years. So in 1 year of me making videos about myself, they have been watched over 1,000 years. It's just like, the math doesn't add up right there. And so much time is spent or wasted, depends on how you watch it. Vähän ilmasta lounasta esiintymisen jälkeen. Spiikki takana meni aivan erinomaisesti. Mä olin loistava. Hyvä minä. Sitten mennään toimistolle.
Käydään katsomaan, mikä meininki toimistolla on. Morjesta! Moro! Mistä ne tulee? Ei, mutta meillä oli nyt toi editointi, piti katsoa yhdessä. Siinä on tosiaan kaksi videota editissä kahdella eri koneella. Yksi kysymys, mitä moni teistä kyseli, oli, että miten tää puhelin mahtuu taskuun? Niin, verrataan tätä mun uutta puhelinta tuohon mun viimeisimpään ei-taittuvaan puhelimeen. Niin kuin näette, tämä vanhempi malli on huomattavasti leveämpi, että ainakin siinä mielessä mahtuu paremmin taskuun paksuudeltaan. Onhan toi vähän niin kuin tuplasti, yllättäen kun taittuu kahtia, niin on tuplasti paksumpi. Te varmaan ajattelette, että mun työpäivä näyttää tältä. Yeah! Käänny! Ai, älä nyt päivuu! Yllätys! Superblast! Ota sitä! Ai että! Ne meni suoraan sisään. Kyllä se työteko on niin hauska. Mut todellisuus näyttää enemmänkin tältä. Around the net! Sieltä! Ei toltakaan. Tai no joskus joo. Suurin osa mun ajasta menee toimistolla tylsempiin juttuihin. Valitettavasti tubettamiseen kuuluu myös palaverit, laskutukset, palkanmaksut ja niin edelleen. Niin kuin tiedätte, tubessa kaikista tärkein on thumbnail. Ketään ei kiinnosta se video, ne vaan haluu klikkaa hienon näköistä thumbnailia. Niin meillä yleensä lähdetään tämmöisellä ihan perussuunnitelmalla, että minkälainen thumbnail oikein tehtäis. Tässä oli kaksi vaihtoehtoa frisbee golf videota varten ja tää oli lopputulos. No, aika saman näköinen. Moni teistä myös kyseli, että kuinka monta kertaa tämän puhelimen voi avata ja laittaa kiinni. Mä kysyin tätä suoraan Samsungilta ja he sanoi, että vähintään 200 000 kertaa, mikä meinaa sitä, että jos sä 100 kertaa päivässä seuraat 5 vuotta avaat tämän puhelimen. Näin. Niin, vähintään sen verran. Moikkelis! Joo, hieno. Duunipäivän jälkeen tulee yleensä syötyä ja otettu aika lailla iisisti. Tuli vähän turhan täyteenpää. Katsotaan seuraava kysymys. Haittaako, jos tippuu vessanpönttöön suluissa, kuinka vesitiivis vai tarvitaanko riisiä? Toi on olennaisin kysymys, kun saat ostamaan sulta puhelinta. Voiko sen pudottaa vessanpönttöä? Tämänkin kysymyksen mä laitoin suoraan Samsungille, koska pitihän meidän saada vastaus. Veden kestävyys on luokkaa IPX8, eli kestää jopa puoli tuntia 1,5 metrin syvässä vedessä. Suluissa makeaa vettä. Eli niin harrohkeasti voitte mun ottaa. Ei ole virallinen Samsungin kanta. Ihan Ronin kanta vaan. No karva tuolla, mutta sen pois. Ole hyvä. Tän illan ohjelmassa olisi frisbee-golfia poikien kanssa. Veikka ja Olli on tulossa vähän heittelemään. Viime kerralla kun oltiin heittelemään, annoin semmoset tukkapöllyt molemmille, että veikkaan, että tänään on vähän totisempaa peliseuraa tarjolla. On kyllä ollut tosi kiva päivä. Jotenkin eilen oli semmonen fiilis, kun oli vähän synkkää, että noni, nyt se syksy on tullut, mutta aurinko paistaa, vielä on kesää jäljellä. Toi olisi muuten tosi hyvä biisin nimi. Onkohan kukaan tehnyt? Sortseella vielä lähti. Täällä on ihan pallo. Kalenteri pukeutuu ja... Oi. Mä oon valmis. No pojat, mikä on betsi tänään? No siitä en tiedä, mutta viime kerrasta nyt ei jäänyt jälkikasvulle hirveesti kerrottavaa, että Ja leikkaus. Sumpit! Morkula tulee. Joo! Mutta mä oon aina uskonut uusiin alkuihin ja mä oon todella kiitollinen, että mä sain tänään tänne vielä tulla, että... Ole hyvä. Otetaanko nakkipiilo betsi? Otetaan kaksi nakkipiiloa. Tuu siihen samaan vaan. Joo, yes. Nyt ei oo mitään rangaistus sattuu sitten, että ei kitistä. Okei? Okay? Ilman mitään alkulämpöä. Paksimiehenheitto! Mikä? Paksimiehenheitto. Sanoko? En tiiä. Ja sit lähdetään etsiä, että mihin se mun kiekko oikein meni. Tää on kyllä aina sama. En mä enää muistais mihin se meni. On kyllä niin jotain punkkeita jälkeen jalois, mutta ei siinä mitään. Antaa tulla! Anna palaa poika. Sieltä lähtee. Minne se heittää?
Vähän oikein. Four! Mä hukkasin viimeksi mun ykkösdriveri, joten nyt ollaan vähän niinku tämmönen haavoittunut eläin tässä näin, mutta arvaamaton. Jänis. Arvaamaton voi olla. No poi. Minä se olinkin, kun mä en näe sitä. Laita nauha poikki. Nauha poikki, ei tässä nyt. Heittikö mitään? Mulle tärkein ominaisuus, mikä tähän uusimpaan Fold 4 tuli, on se, että tätä kameraa boostettiin paljon. Ja kyllä se ainakin näkyy mun mielestä, että onhan tää tosi hyvä kuva. Heitä joo, tulee kylmää. Herra jästä, näyttääkö se mua? Aika hyvä. Paari riittää, tää on paar nelonen. Terve! Mihin se meni? Oho. Hyvä heitto! Kivaa kilinää. Ennen tätä holaria mä haluan kiittää teitä katsojia, mun äitiä, iskää. Joo, mennään. Kippas. Ihan kiva. Toi kato, kun sä et kiippannu meitä, niin ei mennä. Noni, ja se on siinä. Ei. No, ei ihan linnanjuhliin päässyt tolla heitolla, mutta Sauli Niinistö voi soitella silti. Voidaan käydä fripea. Onko? Noi, hyppyri! Laita Veikka sinne nyt kerran. Oi, kaikki mukaan. Oi. Ja juoksee kotiin. Samalla vauhilla. Mut come on, älä ku se houkuu. Come on! Sitten Veikka päätti varastaa Ollin kiekon. Rakkaat katsojat, sit tulee väylä, missä ollaan monta kertaa käyty uimassa nimittäin. Vähänkin kun lähtee oikealle, siellä ottaa lampi. Miten se ottaa yhtä ansaa? Ei niinku yhtä. Missä mun mamma? Et ota taas sitä. Ota no, kiinni, no. Jos saa. Veikka, älä viittaa. Et ota tällä. Missä on? Lentääkö se tuolla? Se oli mun mamba. Sä oikeestaan et. Mihin se meni? Menikö se tuolta niinku puskasta oikealle? Olli, anteeksi oikein. Mä en haluaisi nyt veistä käännellä kenenkään haavassa, mutta mä oon yhden holarin heittänyt. Ja se on, arvaatko millä kiekolla? En se oli mun mamballa. Se oli mun mamballa. Siis menikö se veteen oikein toi Olli kiekko? Siis Veikka just pölli Ollin kiekko ja heitti sen veteen. Se on joku Ollin rakkain kiekko vielä. Ja näin, hyvät rakkaat katsojat, ollaan saavuttu viimeiselle väylälle, jossa ratkeaa nakkipiilon mestari. Anteeksi. Oli törkeä. Eihän me nyt tolla mennä. Mikä siinä on väärä? Tilanne on se, että mulla on plus miinus nolla, Ollilla on miinus yksi, Veikalla on joku plus 40. Ei pidä paikkaansa. Ei pidä paikkaansa. Ja naulaa tulee. Olli. Toivon, että epäonnistuu. Mä haluun nakkipiiloa, et sä voi mua syyttää tossa. Olli, ois tulla aina kiekko. Sä et saa enää yhtään. Hei, markkaane. Markkaane. Oi. Kivasti pomppas. Nolberi, maistuuko jo suus? Maistuuko? Kyllä tää nyt holariin päätetään tämä. Päätetään tähän nyt joo. Ois kiva lähteä kotiin kohta. Ei vitsi. Onks tässä maa? Meillä on yhden ero. Eikä oo. Oho, on tiukka peli. Elämäni isoin betsi, jos tää uppoo. Se on aika nakkipiilon makunen, hei. Vitsi ku on löysä. Ei tiippuja. Se on oikein kuiskii. Mistä lähtee sitten kuiskia olla? Ja se on siinä. Ei mitään kättänyt. Nyt jos Olli puttaa sisään, se on nakkipiilo mestaruus. Ja yks frisbee. No, tuliko videolle? Törkeä jäbä. Mitäs teet tuo vika? Mä heitin kolmosen. Kolme. En heittänyt, heitin nelosen. Mistä nyt pelliä kiekkoja. No niin,
huijaa tuloksia. Pekka, mikä sulla on? Ei, mutta kato nyt se, että paljonko se nyt, miten se peli päättyi ja mitä siinä nyt on. Hetkonen, mitä? Sä oon kyllä laittanut pahasti väärin. Tää lukee, että Veikka heitti yhtä paljon kuin. Mitä? Onko se tasapeli? Ei voi. No, ei tätä, mitä? Tuo siis on virallinen tulostaulu. Mä en sulata tätä. Olli miinus yksi. Veikka miinus yksi. Noni. No ethän, eihän tää nyt tapas. Yks hole in one, Veikka. Miten mä voisin tota huijata? Sähän tota muokkaan. Siis, mutta sähän hei... Otetaas nyt vähän taaksepäin. Mä ostan näkkipiilon huomenna, isketään puoliksi. Mä tiukka. Kyllä. Siis mä en tajua, mitä mä oon klikkaillut tonne, että Veikalla on jotain holaria siellä. Ja... Sä oot tehnyt jotain! Miten? Se on muuten toinen tyyppi! Se on omalla puhelin. Se on kuulistunut koko ajan kameralla. Sitä! No ei, no. Käytitkö sä omaa puhelin? No ei mulla ole puhelin. Näytä puhelin, näytä puhelin. Ei ole puhelin mukaan. Missä mulla on puhelin? Ei mulla ole puhelin. Näytä puhelin nytte. Ei oo, missä mun puhelin on? Ei oo, ei ole. Missä? Ei oo puhelinta. Missä on puhelin? Ei mulla ole puhelinta. Miks meillä ei voi olla koskaan normaalia kierrosta? Laitaako toi tohon noin, niin ei tarvii enää kenenkään katsoa tätä. Ai että. Ja huppista keikkaa, kello näyttää jo 9 illalla. Ai että, on mulla kyllä niin hauskoja työkavereita. Tai no, oikeastaan en mä edes koe, että Veikka ja Olli on mun työkavereita. Vaan ihan oikeet kavereita. Meillä on tosi hauskaa aina yhdessä ja toivottavasti myös välittyy teille siellä ruudun toisella puolella. Normaaliin päivään sitten enää illalla kuuluu se, että otetaan iisisti ja katsotaan vähän telkkuu ja syödään iltapalaa. Käydäs katsoa, mikä tilanne siellä kotona oikein on. Oho. Päivän viimeinen ateria. Airi täällä seurailee ohjelmaa, missä ihmiset menee ristiin rastiin naimisiin. Otetaan vielä viimeinen kysymys tähän puhelimeen liittyen. Joku teistä kysyy, että mitäs kestää akku, niin tänään mä oon käyttänyt puhelin 2 tuntia 37 minuuttia ja akku on vielä yli 40%, joten ihan hyvin riittänee tämmöisessä normaalissa arkikäytössä. Jos teillä on lisää kysymyksiä tähän laitteeseen liittyen, niin laittakaa tuonne kommentteihin, mä yritän vastaa mahdollisimman moneen. Ai noi tulee niin pysymään yhdessä. Niin kaunista. Rakkautta ei tehty näyttää. Miks sä et itkee? En mä jaksa. No joo, se on aika kuluttavaa. Ja näin rakkaat katsojat, päivä on pulkassa. Myönnettäkö tähän väliin, että ei mun joka päivä nyt ihan näin tapahtumarikas oo, mutta parhaimmilla on. Kommentoi alle, minkälainen sun normaali arkipäivä oikein on. Ja eikä mulla muuta. Kiitos erittäin paljon, että katsoitte videon. Kiitos Samsungille yhteistyöstä. Jos haluat lisää tietoa tästä Galaxy Z Fold 4, niin tsekkaa videon tiedot. Mun nimi on Roni, nähdään seuraavassa videossa. Hyvää yötä. Ei ole tarvitse. Heti ruvetaan riehumaan.